No niin, on tullut tosiaan aika ottaa Lucky Loser-taistelu, mikä liittyy tähän pyryviisailuun. Tällä kertaa selvitellään, kuka on pyryn Ronaldinho, kuka pyryn Teemu Pukki ja kellä pallo pysyy parhaiten hallussa. Tiedossa pomputtelukilpailu, joista muutama jänisti, mutta korvaajat kyllä löydettiin. No niin, nyt on saatu ensimmäinen Lucky Loser-kilpailija paikalle, Jesse Kalliosalo. Minkälainen futisukko sä oot? No en ihan hirveän suuri, että yleensä tuo pallolla tipun aina ensimmäisenä. Elikkä pallo ei ainakaan omasta mielestä hirveän hyvin pysy hallussa vai? No ei ainakaan lähiaikoina pysynyt, joo. Arvaa mitä? No. Kohta sen tarvis pysyä. Sä pääset pomputtelemaan palloa kameran edessä. Yes. Mä siirryn pois tieltä ja sä saat suorittaa omalla ajallasi. Ei se nyt ihan niin huonosti mennyt, mitä se olisi voinut mennä sun puheiden mukaan. 13. Mitä oot itse? 14. No, annetaan yksi huutolisa siihen. 14. Mitä mietteitä omasta suorituksesta? Mä oon aika tosi tyytyväinen tähän, että odotin paljon huonompaa. Veikkaatko, että tulee joku huonompi tulos? Kyllä mä uskon, että tulee. Ei mitään, me lähdetään katselemaan muiden suorituksia. Katsotaan sen jälkeen, kuinka käy. Kiitos. Kiitos. Seuraavaksi ollaan saatu suorittaa painilaisen Juho. Juho, mitäs jalkapallo merkitsee sulle? No hieno urheilulaji, että kiva kattelu. Pysyykö kuinka hyvin pallo omassa jalassa? No aika heikosti. No, se on ihan mukava kuulla, sillä tänä Lucky Loser-kilpailussa pomputellaan palloa. Elikkä ihan yksinkertaisesti nyt tarvis pysyä pallo jalassa. Tai muuten käy huonosti ja katsotaan mitä keksitään sitten ihan viimeisellä häviäjälle, mutta saat suorittaa, kun mä siirryn tästä pois tieltä, niin ihan omalla ajallasi. Oliko pohjat? En kerro. Pidetään jännitys yllä. Oliko yksi yritys? Kyllä se nyt oli, Juho, yksi yritys ja 4 pomppua tuli. 4 oli. Tällä kertaa ei mennyt huutosyöttö läpi, mutta minkälaisia mietteitä omasta suorituksesta? 4 pomppua. No aika heikko, että ei ollut oikein sitä. Mitä veikkaat? Pysyykö tällä silti pois jumbo sieltä vielä? Joo, ei sapea ainakaan 4. Selvä, kiitoksia. Kiitos. No niin, seuraavaksi meillä on vuorossa Santeri Metsänen. Santeri, tuleeko yleensä vedettyä pallo rinkiä alkulämmöillä? Joo, kyllä tulee. Ootko hyvä siinä? No, oon. No mä luulen, että me nähdään se ihan kohta, sillä tällä kertaa Lucky Loser-kilpailussa pomputellaan palloa. Montako veikkaat, että menis? Kyllä ainakin 30. Selvä. Kuule, siitä pallo kouraa ja kannattaa vähän mennä sinne päin, ettei oo tuolit kumosa. No, se oli, piti aika lähelle paikkaansa. Tuli vielä 3 ylimääräistä, 33. Minkälaisia mietteitä omasta suorituksesta? Ihan hyvä suoritus. Mitä veikkaat, ollaanko tällä lähellä kärkeä tänään? Riippuu vastustajista, mutta kyllä mä luulen. Ei mitään, me lähdetään katteleen seuraavia kilpailijoita ja katsotaan sen jälkeen, että kuka on Lucky Loser. Tehdään näin. No niin, seuraavana vuorossa meillä on Laitilan Joni. Joni, minkälainen jalkapallomies sä oot? Ihan mieletön, näin mä voisin kuvitella. Se riippuu toki ihan haasteesta. Kuinka hyvä sä oot pompottaan palloa? Mä en uskalla kyllä luota mitään. Se on vähän semmonen, että se joko kulkee tai sit se ei kulje. Arvaa mitä? No. Kohta se nähdään. Sä pääset pomputtelemaan palloa tuossa kameran edessä ja katsotaan mitä siitä tulee. Joo.
No kyllä se aika kova jalkapallomies olit, että 41. Minkälaisia mietteitä omasta suorituksesta? Tää on ihan korkin kunnias, kun se on siellä leikkauksessa. Mä ajattelin lopettaa tähän. Jätetään muillekin se on. Lopetat pomputtelun vai jääkiekon? Todennäköisesti varmaan molemmat. Parempi näin. Selvä. No, ei mitään. Me katsotaan vielä, mihinkä sun suoritus riittää, kun saadaan noin muukkit tosta pomputeltua. No niin, selvä homma. Kiitos. Kiitos. Hi Jake. I think Janne is very thankful because you take this one. Yeah, I think he is. What football means for you? Football is football's life, but I'm not very good at it. I'm a little bit worried about this situation. Four. What do you think about this? It's about what I expected. I'm not a skillful guy. I kick people. Okay, thank you, Jake. Thank you. Ja seuraavana kilpailijana Risto Lindfors. Minkälaisia mietteitä kohta pomputellaan palloa? No, kyllä tuo ringissä tulee aika usein oltu, että aika luottavaisi. Sä oot kyllä hemmetin hyvä kaveri, kun sä otat tän korkin puolestani. Joo, no aika pahasti suolattiin, mutta hoidetaan tää nyt alta. Noni, ei muuta kuin siitä pallo kouraa ja ota muutama askel taaksepäin, ettei pistetä kumoon sohviani. Kahdeksantoista. Minkälainen suoritus omasta mielestä? No vähän heitteli sinne tänne, mutta ihan ok. Mitä luulet, riittääkö välttää jumposia? Toivotaan. Kyllä mä uskon, että toi keskikastiin menee. Otetaan vielä yksi kilpailija ja sen jälkeen katsotaan, kuka on jumbo. Kyllä. No niin, ja seuraavaksi Meskasen Juuso. Minkälainen futismies äijä on? No ihan semmoinen kohtalainen. Pitäis pallon pysyä ehkä. Sä oot tosi hyvä jätkä, ainakin varmaan Ossin mielestä, kun sä otat tän Ossin puolestani. Niin on. Paras äijä. Paras. Sä pääset nyt pomputtelemaan palloa ja katsotaan montako menee. No ei se hullumpi suoritus ollut. 26. Mitä mieltä omasta suorituksesta? Ihan ok. Varmaan hävinnyt tällä tuloksella. Se nähdään kohta. Ruvetaan kohta laskeskelemaan pisteitä ja katsotaan. Näin tehdään. Kiitos. Kiitos. No niin, nyt ollaan saatu sitten Lucky Loser-kilpailu päätökseen ja ihan hyviä tuloksia ja vähän ehkä heikompiakin tuloksia tässä on, mutta lähdetään sitten perkaan tästä ja otetaan ensimmäisenä voittaja. Elikkä tän kertainen voittaja on meidän Kroksi-potkija Ipi Laitila. 41. Onnittelut. Kakkosena. Ehkä hienoinen yllätys, mitä joukkuekavereiden puheista ymmärsin, niin kakkosena Santeri Metsänen, 33. Katsotaan kolmas sija. Pellisen korvaaja, Meskasen Juuso, 26. Neljännellä sijalla on tämä herra otti korkin puolesta tänään tämä homma, Lindfors, 18. Onnittelut. Nuorin maine, Jesse Kalliosalo, 14. Sitten meillä onkin kaksi jäljellä ja toinen joutuu rangaistukseen kärsiin sitten, se nähdään myöhemmin mitä on tiedossa ja tänään viimeisenä on. Kummallakin oli 4. Se on uusi suoritus. Kymmenen tuli sieltä jalkapallotuomarilta, niin se oli 10 painilaiselle ja Jake, 10 tarvis.
No niin. Jake otti siitä nyt Lucky Loser -kilpailu, mutta todellisuudessahan Jannen olisi pitänyt olla paikalla, eli nyt muut saa sitten keksiä Jannelle ja Jakeille kummallekin jonkun rangaistuksen, mikä me tullaan kuvaan.